Tervetuloa Huittisten Nanhialle maaseudun rauhaa ja ollaan kuitenkin ihan muutamien kilometrien päässä esimerkiksi alakoulusta sekä sitten Huittisten keskustasta. Aivan ihana noin hehtaarin määräalalla vanha maatilakokonaisuus. Iso päärakennus, yli 200 neliötä sekä talousrakennus, jossa on varmaan 400 neliötä lämmintä tilaa. Että täällä riittää kuule puuhaa ja tekemistä. Mennään sisälle katsomaan. No niin, nyt päästiin tänne sisätiloihin, niin kurkataan mitä täältä löytyy. Tässä on tosiaan ensin iso eteisaula, tässä on aikaisemmin ollut vielä makuuhuone tässäkin välissä, mutta sitä nyt ei enää löydy, mutta väliseinällä saa helposti siihen semmoisenkin vielä, jos tuntuu siltä, että huonetila ei riitä. Yksi vessa on siinä, sitten on paljon näitä komerotiloja ja täältä löytyy sitten iso huone, tähän on useampi ovi, että tosiaan jos vaikka ton tekee huonetilaksi, niin tähän pääsee silti tulemaan monesta muusta ovesta sisälle. Täällä on tosiaan asuinpinta-alaa palttiarallaan 2500 neliötä, että tilaa löytyy isommallekin perheelle. Tää vanha osa on 50-luvulta ja sitten toi laajennusosa, mihin mennään hetken päästä, niin on 70-luvulta. Katto on uusittu 2000-luvun alkupuolella. Samoin sitten öljykattila. Täällä on tosiaan öljylämmitys, mutta tuolta talousrakennuksesta, mihin mennään hetken päästä, niin sieltä löytyy vanha puulämmityskeskus, josta tulee putket tänne sisälle, että vaihtoehtoja kyllä löytyy. Nyt ollaan täällä laajennusosassa. Täällä on tosiaan pari makuuhuonetta. Siinä on tuommoinen liukuovi tuossa välissä, että halutessaan saa sitten yhden isonkin huoneen ja täällä on aikaisemmin ollut keittiö, täällä on viemäri- ja vesiputkivarustus olemassa, että jos tähän vielä keittiötilan haluaa esimerkiksi kahden sukupolven perheessä. Ja vessa siellä. Ja tässä on sitten tämän laajennusosan sisäänkäynti, oma sisäänkäynti ja sitten on pesutilat ja sauna. No niin, nyt päästiin tänne vinttiin. Tänne tulee tosi hyvät raput kyllä. Täältä löytyy lisää huoneita. Hieman on aika pysähtynyt osassa, että pintaremonttikohdehan tämä ehdottomasti on. Mutta täällä on kyllä tilaa toteuttaa itseensä, että voi huone kerrallaan lähteä remontteeraamaan. Tämä on tämä yläkerran isoin huone. No niin, päästiin tänne pihapiirin kimppuun sitten. Tosiaan tuossa on iso talousrakennus, jossa on tilaa monta sataa neliötä. Yliset siellä on, saa vaikka tanssit tehtyä ja sitten tää alakerrassa, niin täällä löytyy kyllä mun mielestä jokaiselle jotakin, että siinä on isännälle verstasta ja sitten tuon vanhan naveton puolelle vaikka sitten eläimiä. Emännälle. Siinä vasemmalla on korkea vanha traktorihalli isoilla ovilla. Sitten on tää verstaan puoli ja tuo perällä sitten naveton puoli vielä. Ja tuolla on tosiaan se vanha lämpökeskus. Ei ole 10 vuoteen ollut käytössä, että kunnosta ei tietoa, mutta siellä on ihan puukattila, josta saa lämmön sekä tähän että pirtin puolelle. Tosiaan hehtaarin määräalalla myydään, mutta tässä on muutama hehtaari peltoa tässä ympärillä lisänä. Mahdollista neuvotella niistä, ne on tällä hetkellä vuokrattuina. Sitten kun kierretään tämä talousrakennus, niin tuolta takkaa löytyy vielä sitten kuivurin puoli. Eli siellä on vanha kuivuri ja täällä on hyvää tilaa sitten myös vaikka koira-aitauksille tai mönkijäradalle tai poneille tai mitä keksikään. Ja tuollahan on myös tuo kuivurin sisällä sitten vanha traktori, että sen saa halutessaan mukaan kauppaa. Täällä on aika rauhallista.
Ja näitä on aika harvoin tarjolla, varsinkaan tällä etäisyydellä keskustassa. Nyt jos koskaan, niin kannattaa toimia.